Kyssääristä sitten tonne Tunsööhön. Ja meno oli todella vauhdikasta. Täällä tuulee nyt todella mukavasti. Siellä oli semmoista 7-8 metriä sekunnissa. Vauhti oli 8 solmuun yli hyvin pitkälti. Ja nyt se tuuli yltyy ja tuolta etelästä päin pukkaa tommoista vähän synkän näköistä pilveä, että sieltä on joku saderintama tulossa. Tää Trunsö on semmonen, että tässä tullaan peräankkuri, jolla saadaan tuohon jykevää yhteysveneen laituriin, ja pohjoispuolelle täytyy aina kiinnittäytyä, koska tuo eteläpuoli saattaa olla sitten yhteysaluksen käytössä. Aikataulu ilmoitetaan tuolla rakennuksessa sitten, minne maksetaan myös tämä maksu. Tämä on Pidä saaristo siistinä ry:n saaria. Yö maksaa jäsenille 12 euroa, sisältää sähkön, sauna, veden, kaikki. Joten kannattaa liittyä. On todella hyvä paikka ja halpa. Tässä imeskellään samalla, kun ollaan täällä luontopolulla, niin roopesalmiakin karkkeja kuostettiin tuolta. Ja me ollaan nyt vähän niin kuin etsimässä näitä lampaita, mitä väitetysti täällä on, mutta viime vuonnakin me kierreltiin tuon rollon, karanneen rollon perässä jotain 5 tuntia ja ei löytynyt lampaa lammasta, niin vähän ihmetyttää ja epäilyttää, mutta katsotaan nyt sitten, jos niitä nyt löytyisi. Me ollaan luontopolulla ja sä kattelet Intermentistä mekkoalennuksia vai? Joo. Mä ollaan menty tää saari jo ristiirastiin silleen, että mä muistan nää kaikki paikat. Joo. Taas tarvottu täällä kaikkien pirunpeltojen läpi ja muuta, tää pisin poiki saa, että ei lampaan lammasta näy missään taaskaan. Missä ne lampaat on? Okei, no niin, nyt on Trunsössä aamupalmistelut tehty, on syöty aamupalat, tiskattu tiskit ja pistetty veneen lähtökuntoon, ja tänään olisi määränpäänä sitten Helsingholmeni ja Helsingholmenin valkoinen heppa ja lampaat. Jospa nyt nähtäisi niitä elukoita sitten, viimeksi niitä on nähty Kastelholmissa. Rollo on siellä valmiina lähtöön jo ja viime yönä tuli vettä ihan hirveästi taivaalta. Tuuli on nyt tyyntynyt. Eilen tuuli paljon ja tänä iltapäivässä se varmaan nousee taas, mutta tästä pitäisi loppupäivästä tulla ainakin osittain aurinkoinen. Ja
kesäloman toiseksi viimeinen etappi on tuo Helsingholme, niin nyt sitten saas nähdä, kuin se menee. Got a feeling heaven when my lover's near. Lord, let this moment last for another year. Though today has ended, the night's still young, I'd say. Lover, don't go away. Let it be the thing that I am longing for. Let's fly out from Manhattan to the California shore, just to watch the ships at night on the San Francisco Bay. Oh, lover, please, please stay. Don't say you have to go. Don't say you need to run. Stop the clock on Central Station and we can have a drink downtown. Let it be the night that I am longing for. Let's fly down south to Austin or to Ecuador, just to drink pina colada on a hot, wet summer's day. No niin, nyt me saavuttiin tänne Helsingholmeen ja kello oli about 1:30, kun me tultiin tänne. Ja tänne oli kauhean ryysis, monta venettä tulossa. Kilpajuoksu ja perille. Kilpajuoksu oikein tänne perille. Että siinä vaan kaikki kilpaili, miten saa purjeet nopeiten alas, että pääsee sisälle. No mut me päästiin tänne tähän päälaituriin ja saatiin sähköt ja kaikki on nyt hyvin. Niin. Mutta on semmoinen olo, että on kyllä suosittu, niin, suosittu paikka. Nyt on keskiviikko ja suosittulta tuntuu, että nyt jo tähän aikaan päivästä aivan niin kuin kiirettä pitää ihmisillä tänne näin. Kyllä täällä toki tilaa vielä on vaikka kuinka monelle veneelle peräankkuriin vaan. Sitten kaikki pojut on melkein käytetty. Me otettiin yksi niistä, mihin nyt Dianalla pääsee. Ja tää on kyllä, saa nähdä tuleeko tää täyteen illaksi. Eiköhän. Saunavuoro me saatiin aika myöhään. Saunavuorot oli kaikki tästä päivältä jo melkein varattu. Et joudutaan ottaa semmonen myöhäinen saunominen, mut mikäs siinä, otetaan päikkerit. Minkä hintainen se sauna on? 10-5 € per henkilö per tunti. Ihan tosi. Joo. Se oli niin halpa. Joo. Tietysti vesi maksaa sitten erikseen. Tänne kannattaa varata ottaa kolikoita mukaan. Täytyy muuten katsoa, onko meidän kaikki kolikas käytetty. Eurolla saa 3 minuuttia vettä siellä, niin sen mukaan tää pitää olemaan. Ei meillä ole siellä. Me otettiin silloin se kaikki lukissa. Mulla on lompakosi jonkun verran. Okei, täytyy käydä vaihtaa. No niin, nyt me aloitetaan tämä meidän Helsingholmenissa oleilu Sailing Dianan suosittelujuomalla Jallupommakilla, mitkä me lantrattiin tuossa jo valmiiksi. Ja tänne on tulossa tommonen vähän isompi moottorivenekin, tosta ihmettelee mitä tekee. Se on nähdä, täällä olisi poju vieressä. Siinä olisi nyt jännää sitten, mitä tapahtuu. Muuten täällä on tämmöistä ihan tilaa löytynyt vielä.
kiva heppa. Onks tää nyt jo kolmas kerta, kun mä... Tää on kolmas kerta, kun sä tapaat. Joo. Mut on muuten hieno ranta. Tosta olisi hyvä mennä uimaan. Saaria etsien lampaita. Niin. Ja me ei olla niitä juurikaan koskaan löydetty. Brunssadissa niitä nyt oli niitä lampaita, koska ne oli siinä aivan vieressä. Tossa on hevosen kakkaa. Joo, täällä on hevosen kakkaa lisää. Brunssadissa niitä oli, mutta ei ollut. Trunssöstä ei löytynyt, Helsingholmenista ei löydy. Missä ne kaikki on? Lampaat. Nyt sä voit varmaan lohkaista se vitsi, mikä täällä on. Täällä on ainoastaan Silence of the Lambs. Se oli äsken parempi, jos tuli autenttisesti. Tää oli lavastettu tilanne.